Ja tämä video käsittelee Nikolai II, Suomen viidettä ja viimeistä suuriruhtinasta, myöskin viimeistä Venäjän keisaria, joka hallitsi vuosina 1894-1917. Ja näissä kuvissa molemmissa on hänen muotokuvansa, ja näistä oikeanpuoleinen on sitten Albert Edelfeltin maalaama. Maalaamahan on ratsun selässä siinä. Molemmat löytyy finna.fi:stä. Molemmat on Kansallismuseon historiallisesta kokoelmasta ja tuossa on sitten inventaarionumerot. No, jos katsotaan lyhyesti, mitä kuuluu Nikolaille ennen kuin hänestä tuli keisari, niin hän oli kruununprinssi Aleksanterin, eli siis myöhemmin keisari Aleksanteri III, ja Maria Fjodorovnan, eli siis Tanskan prinsessa Dagmarin, ensimmäinen lapsi vuonna 1868. Ja tietysti kun hänen isänsä oli kruununprinssi, eli siis tuleva kruununperijä, ja Nikolai oli hänen vanhin poikansa, niin silloin tietysti oli aika odotettavissa, että Nikolaista tulee sitten keisari jossakin vaiheessa. Lapsena Nikolain kasvatus oli aika kovaa. Sanotaan, että hänen että perheessä oli aika ankara kuri. Et vaikka se Aleksanteri III oli tämmöinen, suhtautui perheeseen hyvin lämpimästi ja piti siitä kovasti ja saattoi hassutella niiden lasten kanssa, mutta siitä huolimatta hän myöskin piti ne niin kuin kovassa kurissa, että lasten piti tietää oma paikkansa. Varmaan osittain tästä syystä sitten ennen kuin Nikolai nousi hallitsijaksi, niin häntä ei kiinnostanut politiikka eikä hallinto, että mieluummin hän juhli nuorten upseerien kanssa. Tämä nyt ei tarkoita sitä, että hänellä olisi välttämättä ollut sen kummemmin mitään homoseksuaalisia taipumuksia, vaan siis tällä vaan viitataan siihen, että poikaporukassa oli kiva pitää hauskaa ja rymytä pitkin poikin Pietari yötä. Tässä on jonkun verran nähtävissä tätä isän vaikutusta, että kun se Aleksanteri III oli semmoinen hyvin isokokoinen, vahva, kerroin tässä hänen videossaan niistä hänen ruumiinvoimistaan, niin Nikolai sitten vastaavasti varmaan oli syntyjä, mutta sitten tämän isän varjossa niin hänestä tuli semmoinen vähän päättämätön ja semmoinen hieman nahjusmainen, semmoinen arka ja syrjään vetäytyvä. Tätä on pidetty vähän niin kuin siinä isän vaikutuksena. Nikolai meni heti, kun oli noussut hallitsijaksi, niin naimisiin jälleen näitä saksalaisia prinsessoja, Alix Victoria, Helena Louise Beatrice, Hessen-Darmstadtin prinsessa, eli siis prinsessin Alix Victoria, Helena Louise Beatrix von Hessen und Bayern-Rhein. Ja tämä sitten kääntyi ortodoksiuskoon ja hänestä tuli Aleksandra Fjodorovna, joka sitten tunnettiin tämmöisellä lempinimellä kuin Alix. Tosin vaan perhepiirissä, että sanotaanko, että niin kuin ulkopuolisten ei välttämättä ollut hyvä mennä tituleeraamaan Venäjän keisarinnaa sitten Alixiksi. He sai 5 lasta. Viimeisenä syntyi sitten Aleksei. Hän nousi kruununprinssiksi, eli ensimmäiset 4 lasta oli kaikki tyttöjä ja viimeinen oli sitten poika vuonna 1904. Ja tähän liittyy sitten se onnettomuus, että Aleksei sai perintönä isoäidiltään kuningatar Victorialta tuon hemofilian, eli siis tämän verenvuototaudin. Ja sillä sehän on parantumaton tauti ja sen seurauksena ihmisen eli-ikä jää hyvin lyhyeksi, etenkin tuolla 1900-luvun alkupuolella. Ja tämä sitten vaikutti koko perheeseen. Tässä kuva keisariperheestä. Siellä on nämä tyttäret, eli vasemmalta luetuna Tatiana, sitten on Anastasia ja Olga. Takana on Maria Nikolaevna ja sitten äiti Aleksandra Fjodorovna. Nämä kirjoitusasut vähän vaihtelee, tämä on otettu finna.fi:stä museoviraston historian kuvakokoelmasta ja tuossa on tuo
tuo inventaarionumero, ja sitten tietysti siellä on tämä mies on keisari Nikolai II, ja tuo nuori poika merimiesasussa on sitten tuota kruununprinssi Aleksei. No, valtaistuimelle Nikolai nousi sitten, kun Aleksanteri III kuoli. Perimysjärjestyksen mukaisesti tähän ei liity mitään hirveitä niin kuin dramaattisia käänteitä. Tosin se, että isä kuoli aika lailla niin kuin yllättäen, ja se oli sitten Nikolaille melkoinen järkytys, että hän oli pitänyt sitä isää niin kuin tämmöisenä mahtavana voimahahmona, jolle ei pitänyt tapahtua mitään, ja nyt sitten yhtäkkiä tämä isä kuolee vähän niin kuin yllättäen. Ja tosiaan Nikola ei halunnut nousta valtaistuimelle, mutta nyt hänen oli pakko tehdä se, niin se oli jonkunasteinen shokki. Nikolai meni tosiaan naimisiin aika pian tämän valtaannousun jälkeen. Viralliset kruunajaiset pidettiin sitten kuitenkin vasta 1896. Siihen osallistui, oliko peräti 100 000 ihmistä tähän kansanjuhlaan, ja siinä tallautui sitten kuoliaksi satoja ihmisiä, eli siellä tarjottiin niin kuin nakki ja sämpylä ja tuoppiolutta, ja sitten rupesi kuulumaan, että niitä ei välttämättä riitäkään kaikille, ja ihmiset lähti rynnimään sen tarjoilupaikalle, ja siinä sitten kuoli hirveästi porukkaa. Ja vielä 1900-luvun alussa sitten suhtauduttiin aika vakavasti tämmöisiin juttuihin, ja yleisesti niin kuin puhuttiin, että tämä Nikolain valtakausi on niin kuin, alkaa huonoissa merkeissä, kun tämmöinen onnettomuus tapahtuu. Tässä on kuva sitä kruunajaiskulkuesta 26.5.1896, ja Nikolai on siellä katoksen alla edessä. Myöskin finna.fi:stä museoviraston historian kuvakokoelmasta löytyy tämä kuva. No, keisarina Nikolai toimi 1894-1917. Hän jatkoi sitä isän konservatiivista politiikkaa, pyrittiin uudistamaan maata, mutta se uudistaminen tapahtui niin kuin venäläistämällä sitä. Eli välttämättä niin kuin tämmöiset liberaalit aatteet tai semmoinen, sanotaanko, kehitys ja edistys ei ollut se tavoite. Päinvastoin Nikolai II ihaili suuresti niin kuin tämmöistä keskiaikaa ja sitä vanhaa keskiaikaista Venäjää ja sen kulttuuria, ja hyvin monesti sitten, jos oli mahdollista, niin hän sitten niin kuin valitsi juhlien tai tapaamisten teemaksi tämmöisen keskiajan, ja siellä sitten ihmisten piti pukeutua näihin vanhoihin venäläisiin hyvin epämukaviin keskiaikaisiin asuihin. Ja kun se tietyllä tavalla niin kuin se tavoite oli oikeastaan paluu siihen vanhaan, niin silloin sitten ei puututtu siihen, että lainsäädäntö ja hallinto oli vanha-aikaisia, ei puututtu siihen, että yhteiskunnassa oli isoja ongelmia, että näihin ei niin kuin tartuttu, tai oikeastaan jos tartuttiin, niin sitten se kuri oli niin kuin se ratkaisu. Ja keisarina Nikolai oli hyvin tämmöinen heikko ja päättämätön. Ihmisenä hän oli hyvin ystävällinen, hän oli hyvin säästeliäs, hän pyrki niin kuin rajoittaa sitä hovin tuhlailua. Keisariperhe aterioi niin kuin suhteellisen vaatimattomasti, ei pelkästään niin kuin tämmöisen Venäjän keisarien mittapuulla, vaan niin kuin ylipäänsäkin. Oli sellainen, sanotaanko, että tavallinen ja normaali ihminen niin kuin rahan käytön suhteen. Oli hyvin syrjään vetäytyvä tämä perhe, ei tykännyt olla esillä, ja vaan tämmöiset pakolliset edustustilaisuudet hoidettiin, että muuten se perhe vietti hyvin paljon aikaa keskenään. Kuitenkin se ongelma oli sitten siinä, että tämmöiset neuvonantajat ja lähipiiri pystyi ohjailemaan Nikolaita, että kun hän ei osannut niin kuin päättää asioita, tietyllä tavalla odotti aina, että isä on se, joka tulee ja kertoo, että mitä mieltä pitää olla ja mitä pitää tehdä, niin sitten sanottiin, että hän niin kuin noudatti aina sen mielipidettä, jonka kanssa oli viimeksi keskustellut. Ja tämä toi iso ongelma siihen päätöksentekoon, että kun hän saattoi keskustella jonkun ministerin kanssa ja totesi, että kyllä, että tehdään niin kuin sinä olet ehdottanut. Ja sitten sen jälkeen hän keskusteli toisen ministerin kanssa, joka oli täysin päinvastaista mieltä. Ja sitten sen jälkeen, kun näki tätä ensimmäistä ministeriä seuraavan kerran, niin Nikolai sanoikin, että ei me missään nimessä tehdäkään niin kuin viimeksi sovittiin. Ja tämä oli niin kuin iso ongelma. Ja tämä sitten omalta osaltaan oli tämä Nikolai heikkous johtamassa tyytymättömyyteen keisaria ja itsevaltiutta kohtaan.
Et sitähän oli niinku ollut jo hyvin pitkä aikaa, mutta tämä Nikolain heikkous sitten lisäsi sitä koko ajan. No, ensimmäinen tämmöinen pienimuotoinen katastrofi koettiin 1904-1905, kun Venäjä soti Japania vastaan Kaukoidässä, ja sota meni aivan pieleen. Tässä näkyy hyvin semmoinen niin kuin eurooppalainen rasismi tuohon aikaan. Imperialismihan oli huipussa ja ajateltiin, että eurooppalaiset, venäläiset kukistaa ne aasialaiset, japanilaiset helposti. Puhuttiin hyvin halveksivasti tämmöisistä aasialaisista ja siitä, että miten värilliset ja valkoiset, kun ottaa yhteen, niin valkoiset voittaa aina. Ja nyt sitten se tappio Japania vastaan oli niin kuin tätä kautta vielä suurempi katastrofi. Seurasi suurlakko. Valtakunta pysähtyi. Keisari joutui hyväksyä duuman, eli siis parlamentin perustamisen, mutta ongelmana oli se, että sille parlamentille ei annettu valtaa. Et se asema oli epävarma, käytännössä sille ei juuri ollut valtaa, ja tämä johti sitten siihen, että kun olisi ollut tilaisuus uudistuksiin, joilla niin kuin Nikolai olisi saanut kansan suosiota tai niin kuin hyviteltyä sitä kansaa, niin se jätettiin käyttämättä, ja päinvastoin se tyytymättömyys lisääntyi entisestään. Nyt sitten huomattiin, että vaikka meillä on tämmöinen duuma, eli tämmöinen niin kuin parlamentti, eduskunta, johon saadaan äänestää porukkaa, sillä ei ole valtaa ollenkaan. Eli siis käytännössä lailliset uudistukset, niin kuin, niitä ei tule tapahtumaan, sen takia pitää radikalisoitua, eli siirtyä väkivaltaan. Ja sitähän oli ollut aikaisemmin. Aleksanteri toinenhan oli murhattu. Aleksanteri kolmatta vastaan tehtiin murhayrityksiä. Leninin isovelihän kuoli tai telotettiin tämmöisen seurauksena, mutta nyt entisestään lisättiin niin kuin kierroksia siellä vallankumouksellisten puolella tai uudistusmielisten puolella. Ensimmäisen maailmansodan syttyessä Venäjä noudatti näitä sopimuksia ympärysvaltojen kanssa, eli lähti sotaan keskusvaltojen kanssa Saksaa ja Itävalta-Unkaria vastaan. Nikolai asettui itse sodan johtoon vuonna 1915. Siinä vaiheessa Venäjällä sota meni, sanotaanko, että niin kuin vielä ihan kohtalaisesti. Toiveena Nikolailla oli se, että kun se sota voitetaan, siis tietenkin niin kuin hän ajatteli, että se voitetaan, että kun se voitetaan, niin silloin hänen suosionsa kasvaa. Että hän on tämmöinen voittoisa sotapäällikkö. No, toisin kävi. Sota lähti menemään entistä huonommin ja heikommin. Tyytymättömyys kasvoi sekä keisaria vastaan, tai niin kuin keisarin valtaa vastaan, että sitten Nikolai toista kohtaan niin kuin henkilönä. Täällä oli muitakin juttuja, esimerkiksi tämä munkki Rasputinin pääsy hoviin, joka johtui siitä Alekseen hemofiliasta, mutta se jääköön nyt vähän tarkemmin selostamatta. No, kaiken tämän seurauksena sitten oli kruunusta luopuminen vuonna 1917, eli tilanne kärjistyi niin pahasti, se tyytymättömyys kasvoi, sota meni huonosti, elintarvikehuolto oli sekaisin, mikä ei oikein enää toiminut. Ja ensin tehdastyöläiset meni Pietarissa lakkoon, kun lopulta sotilaat lähetettiin sitten kukistaa sitä lakkoa, käskynä oli ampua ne työläiset, jos ne ei muuten mene töihin, niin sotilaat kieltäytyi tästä ja päinvastoin liittyi näihin työläisiin. Ja nyt yhtäkkiä pääkaupunki oli kapinassa ja keisari on päämajassa Stavkassa jossakin lähellä rintamaa. Ei ole paikalla. Nikolai lähti tulemaan takaisin. Häntä viivytettiin siinä matkalla. Nämä rautatietyöläiset hidasti sen vaunun tai sen junan kulkua. Ja tilanne meni niin pitkälle lopulta, että sitten kun Nikolai pääsi kosketusyhteyteen näiden duuman kanssa, joka oli tässä vaiheessa ottanut vallan siellä Pietarissa tai niin kuin ainakin esiintyi siinä vallankäyttäjänä, niin nämä poliitikot ja sitten kenraalit painosti Nikolain luopua kruunusta. Ja aluksi hän luopui siitä kruunusta veljensä suuriruhtinas Mikhail Aleksandrovitsin hyväksi. Hän ajatteli, että se veli olisi niin kuin sopiva. Mutta kuitenkaan niin tämä Mikhail Aleksandrovits ei ottanut sitä kruunua vastaan ja valtaan nousi sitten duuman asettama väliaikainen hallitus. Käytännössä Venäjän keisarikunta päättyi, niin kuin tämä keisarivalta päättyi tähän. Duuma olisi tarjonnut sitä kruunua tai tarjosi sitä kruunua Nikolain pojalle Alekseille, mutta Nikolai toinen kieltäytyi sitä. Hän ilmoitti, että Aleksei on sairas ja kun keisariparin olisi pitänyt lähteä tietenkin sieltä
keisarin palatsista, että se vallansiirto olisi todellinen, niin Nikolai ilmoitti, että he ei jätä poikansa, että hän luopuu siitä kruunusta myöskin poikansa nimissä, ja sen takia se siirrettiin sille veljelle. Käytännössä se keisarivalta tosiaan päättyy tähän virallisesti vasta syksyllä 1917 Venäjä julistettiin tasavallaksi, mutta keisaria siellä ei niin kuin tuon jälkeen enää ollut. Sitten väliaikainen hallitus vangitsi Nikolai ja koko keisarillisen perheen. Sitä mietittiin vähän aikaa, että miten se tehdään, päästetäänkö ne esimerkiksi Englantiin, missä oli sukulaisia. Olisiko se ollut sopivaa, mutta sitten pelättiin sitä, että Nikolai ja hänen kannattajansa voi yrittää takaisin valtaan paluuta, ja sen takia sitten keisari vangittiin. Heidät siirrettiin väliaikaisen hallituksen toimesta Siperian Tobolskiin. Ja sieltä sitten lokakuun vallankumouksen jälkeen bolshevikit siirsi Uralille Jekaterinburgiin. Ja lopulta heinäkuussa 1918 bolshevikkien salainen poliisi telotti koko perheen ja sen palvelusväen, mikä sillä hetkellä sattui siellä Ipatjevin talossa olemaan. Ruumit haudattiin salaseen paikkaan aluksi, mutta sitten hyvin pian ne siirrettiin tämmöiseen hylättyyn kaivoskuiluun. Se jäi sitten tämän perheen haudaksi. Ne nostettiin ylös ja haudattiin uudelleen valtiollisin menoin vuonna 1991, kun Neuvostoliitto oli romahtanut. Tämä oli niinku tietyllä tavalla sellainen Venäjän osoitus siitä, että se neuvostovalta todellakin on päättynyt, että se vanha keisariperhe kaivetaan ylös ja haudataan sitten valtiollisiin juhlallisuuksiin. Tällä niinku osoitetaan lopullisesti sitä erotusta siihen Neuvostoliittoon. Tähän asiaan liittyy paljon epäselvyyksiä. Todennäköisesti koko perhe telotettiin ja todennäköisesti kukaan ei jäänyt henkiin. Ne epäselvyydet alkaa jo pelkästään siitä, että minne ne ruumiit haudattiin oikeasti. 80-luvulla tämmöinen elokuvaohjaaja ilmoitti, että hän on löytänyt sen hautapaikan, mutta ilmoitti tahallaan väärän paikan ja se väärä paikka käytiin tonkimassa ylös ja hävittämässä ja todennäköisesti asialla oli Neuvostoliiton salainen poliisi silloin. Heti niiden telotusten jälkeen huhuttiin siitä, että Aleksei olisi jäänyt henkiin, eli tämä kruununprinssi, mutta tämä ei erittäin luultavasti pidä paikkaansa. Vielä enemmän huhuttiin Anastasiasta, ja tämmöisiä vale-Anastasioita ilmestyikin niin kuin muutamia Neuvostoliiton ulkopuolelle. Mutta todennäköisesti siis myöskään Anastasia ei jäänyt henkiin. Ainakaan nämä telotuksiin osallistuneet salaisen poliisin jäsenet ei anna ymmärtää, vaan päinvastoin väittävät, että telottivat koko perheen. Venäjän rajojen ulkopuolinen kirkko, eli siis Venäjän ortodoksinen pakolaiskirkko, kanonisoi tämän perheen vuonna 1918, ja sitten Venäjän ortodoksikirkko vuonna 2000. Et tosin ortodoksikirkko ei ole kanonisoinut heitä, heitä ei ole kanonisoitu niin kuin tämmöisinä marttyyreinä, eli uskonsa vuoksi kuolleena tai uskon puolesta kuolleena, vaan heidät on kanonisoitu niin kuin tämmöisinä niin kuin ortodoksikirkon ystävinä kuolleina. Se on vähän eri juttu, mutta joka tapauksessa. No, tässä on kuva Nikolai toisesta, eli entisestä keisarista ja hänen pojastaan Alekseista. He on sahaamassa puita Tobolskissa. Wikipedia-artikkelissa oli maininta, että lempi puuhassaan. Eli tämä Nikolai tykkäsi semmoista kevyestä liikunnasta, tämmöistä hyötyliikunnasta, ja Aleksei sitten on siinä mukana. Isä ja poika viettää laatuaikaa ankeissa olosuhteissa. Tämä on sinänsä aika harvinainen kuva, että Aleksei ei oikeasti saa tehdä mitään, että se hemofilian vuoksi niin hän eli hyvin suojattua lapsuutta, ja etenkin äiti oli koko ajan hössöttämässä, että se Aleksei ei saa leikkiä serkkuja eikä muiden lasten kanssa, että sille ei vaan satu mitään, koska jos olisi tullut haava ja se olisi ruvennut vuotaa verta, niin se olisi ollut täysin mahdollista, että se verenvuoto ei pysähdy ollenkaan. Että se hemofiliassahan se veri ei hyydy kunnolla. No, Suomen suuriruhtinana Nikolai II oli tietysti sama ajan kuin keisarina. Että hänen kaudellaan sitten tämä venäläistämispolitiikka alkoi. Suomessahan puhuttiin sortokausista, routavuosista, muita tämmöisiä vastaavia epiteettejä.
Suomen autonomia kavennettiin huomattavasti, Venäjä tuli yhdeksi virkakieleksi, venäläiset pääsivät virkamiehiksi, tämähän oli ollut estetty ennen tätä, mikä olikin aika monen ihme. Suomen kaarti lakkautettiin, eli se suomalaisten oma armeija. Tarkoitus oli liittää suomalaiset asevelvolliset sitten Venäjän armeijaan, mutta tämä epäonnistui, kun suomalaiset aloitti kutsuntalakoa eikä osallistunut siihen, suorittaneet sitä asevelvollisuutta ollenkaan. Suomen oma postilaitos lakkautettiin, tästä oli seurauksena surumerkki, ynnä muuta, ynnä muuta, ynnä muuta, kaikkia tämmöisiä autonomia kavennuksia. Suomalaisten vastarinta alkoi, suuri adressi tuli heti tämän venäläistämiskauden alussa, eli suomalaiset keräs satoja tuhansia allekirjoituksia, toimitti ne Pietariin. Keisari ilmoitti, että hän ei ole vihainen, mutta älkää ikinä enää tehkö tätä uudestaan. Silloin suomalaiset tajusivat, että ei suinkaan ole niin, että pahat ja huonot virkamiehet johtaa keisaria harhaan, vaan että keisari on itse tämän venäläistämispolitiikan takana. Tämä oli suuri pettymys. Suomalaiset jakaantui käytännössä kolmeen suuntaan, tämmöiseen myöntyväisyyssuuntaan, jotka oli sitä mieltä, että Venäjä on liian vahva, että sille voitaisiin tehdä mitään. Sitten oli perustuslailliset, jotka puolustivat niin kuin Suomen oikeuksia lain nojalla, ja aktivistit, jotka olivat sitten valmiita jopa väkivallan käyttöön. Kaikin keinoin Suomen autonomiaa pitää puolustaa, ja jopa itsenäisyyttä tavoiteltiin. Ei tosi alkuvaiheessa. Alkuvaiheessa se autonomian puolustaminen oli vaan niin kuin se tavoite. Suurlakko ja eduskuntauudistus. Eli kun Venäjällä oli se suurlakko 1905, niin sama nähtiin Suomessa, se levisi tännekin. Kun Venäjälle tuli se duuma, niin sitten Suomeen tuli eduskuntauudistus, eli Suomeen tuli nykyisen kaltainen eduskunta. Yleinen ja yhtäläinen äänioikeus alkoi silloin. Ongelmana oli se, että ei tullut kuntauudistusta, koska kunnat päätti kuitenkin suurimman osan tavallisten ihmisten asioista. Nyt kunnissa ne valinnat ja kuntavaaleissa äänestys menikin omaisuuden mukaisesti, manttaalien mukaisesti, eli kuntavaaleissa ei ollut yleistä ja yhtäläistä äänioikeutta, ja tämä sitten osaltaan oli lisäämässä sitä työväestön tyytymättömyyttä siihen omaan asemaansa. Keisari hajotti jatkuvasti eduskuntaa, tuli uusia vaaleja, eduskunta ei saanut niin kuin mitään aikaiseksi myöskään täällä Suomessa, ja tämä sitten lisäsi tyytymättömyyttä siihen tilanteeseen. Jatkuvat levottomuudet sekä Suomessa että niin kuin Venäjällä, niin tämä suomalaisten jakautuminen eri leireihin, porvarit ja työväenliike, niin se vaan syveni, ja sitten tämmöistä niin kuin suomalaisten niin kuin eri pura kasvo koko ajan. Oli kielikysymystä, oli näitä poliittisia uudistuksia, työväenliikkeen vaatimuksia, joita porvarit ei halunnut toteuttaa tai pelkäsivät, ja ynnä muuta, ynnä muuta. Sitten vielä se, että vuonna 1914, kun ensimmäinen maailmansota alkoi, niin käytännössä Suomeen tuli täystyöllisyys silloin sodan syttyessä tai sodan sytyttyä. Täällä oli vallitustöitä, rautatietöitä. Venäjän armeija tarvitsi tavaraa, teollisuus työllisti kaikki, jotka kynnelle kykeni. Ja sitten se loppuu yhtäkkiä 1917, silloin alkaa suurtyöttömyys, ja se on niinku semmoinen viimeinen shokki, mikä iskee suomalaiseen yhteiskuntaan ja johtaa sitten vuoden 18 sisällissotaan. Tässä on kuva Nikolain vierailusta keisarillisessa palatsissa, joka toimi tuolloin sotasairaalana vuodelta 1915. Se on nykyinen presidentinlinna. Ja kuva on finna.fi kautta Museoviraston historian kuvakokoelmasta, ja tuossa on inventaarinumero. Taisi olla viimeinen kerta, kun Nikolai käy Suomessa. Tämmöisiä isoja tapahtumia hallitsijakaudella on tämä yleinen pyrkimys siihen Venäjän yhtenäistämiseen, eli Suomi ei ole ainoa, mitä kuritetaan. Japani ja Venäjän sota, joka osoitti totaalisesti sen Venäjän heikkouden ja johtaa niihin vaatimuksiin uudistuksista. Suurlakko puhkee tämän seurauksena, ja siinä on pakko osittain luopua sinne itsevaltiudesta, mutta se on se tilaisuus, joka jätetään käyttämättä ja johtaa sitten näihin myöhempiin vallankumouksiin. Ensimmäinen maailmansota, ja tämä merkitsee sitten sitä lopullista kuoliiskua koko keisariperheelle. Tämä siis tarkoitan niin kuin keisarikunnalle.
helmikuun vallankumous ensin, sitten lokakuun vallankumous 1917. Itsevaltius päättyy käytännössä siihen, kun Nikolai luopuu kruunusta ja sitten tietysti miksei tänne pitäisi laittaa vielä keisariperheen kuolema 1918. Koko maailma on järkyttänyt tapahtuma, joka lisää sitten sitä Venäjän tai Neuvostoliiton eristäytymistä muusta maasta. Suomelle Nikolain merkitys on myöskin aika suuri. Hän on viimeinen suuri ruhtinas, viimeinen keisari. Venäläistämistoimet alkaa hänen kaudellaan ja tämä on aika merkittävää siksi, että tähän asti Suomi on ollut hyvin tyytyväinen Venäjä-osaaja ja nyt yhtäkkiä siitä tuleekin hyvin tyytymätön osa. Eduskuntauudistus, mutta ei kuntauudistusta, eli puolittain tämmöinen poliittinen reformi, mutta sitten kuitenkin se jätetään viemättä loppuun ja tämä lisää sitten tyytymättömyyttä. Nikolai sai niillä omilla toimilla aikaan tämmöisten vakavien itsenäistymistavoitteiden heräämisen Suomessa. Että aikaisemmin oli spekuloitu ja etenkin pikkupierussa oli tämmöiset intellektuellit saattanut haaveilla siitä, että olisipa Suomi joskus itsenäinen, mutta niin kuin käytännössä semmoista niin kuin vakavaa pyrkimystä siihen ei ollut. Se nähtiin niin epärealistiseksi. Mutta sitten kun se Nikolain venäläistämispolitiikkaa pidettiin niin pahana, niin nyt sitten herää niin kuin oikeasti semmoinen ajatus, että mitä jos me kuitenkin oltaisiin itsenäisiä. Sitten hänen toimintansa lisää sitä suomalaisten radikalisoitumista, lisää sitä jakautumista eri leireihin, ja tämä on sitten osaltaan johtamassa Suomeen sisällissotaa vuonna 1918. Että tämä on niin kuin tietyllä tavalla Nikolain perintö Suomelle, ja se on kyllä hyvin, hyvin synkkä perintö. Ei ollut hyvä keisari, ei ollut hyvä suuriruhtinas, se on niin kuin pakko sanoa, kukaan ei anna hänestä oikein kiittävää arvosanaa. Sitä ei tarkoita sitä, että hän ei olisi ollut hyvä ihminen, hyvä isä. Sitä hän nimenomaan oli niin kuin tämmöinen rakastava isä, mutta se, että niin kuin, se ei tarkoita sitä, että hän olisi ollut sitten hyvä hallitsija. Et kun 1917 keisarin loppui kruunusta, niin Suomessa ei ollut suunnilleen yhtään ihmistä, joka olisi jäänyt häntä kaipaamaan. Et ei suomalaisissa eikä täällä ollessa venäläisissä. Valitettavasti. Mutta Nikolai toisen kuva on Wikipedia-artikkeli Nicholas II of Russia. Ja tuossapa on sitten tarkemmat tiedot. Näin. Lähteenä lähinnä Wikipedia-artikkelit. Kiitoksia. Pitkäksi vähän venähti.